Moi, tiedätkö mitä on rentoutuskellunta? No, mä näytän sulle kohta, lähdetään testaa. Musta se on ihan parasta. Oulu Floats löytyy Oulusta täältä Torikadulta. Tässä on ilmaisia kiekkopaikkoja lähellä autolla tuleville. Ja tää tila on vaan ihan mielettömän rauhallinen ja rentouttava. Ja sun ei tarvitse ottaa tänne mitään mukaan. Täältä löytyy pesu- ja hoitotuotteet hiuksille ja kasvoille ja pyyhkeet. Ja täällä tää kelluntatankki sit on. Jätetään vaatteet tähän, käydään suihkussa. Sitten sä voit ihan oman fiiliksen mukaan kokeilla tuota vedessä olemista. Jätä kansi auki tai vedä kiinni. Valot pois tai anna olla. Voit valita jotain rentouttavaa musiikkia tai olla hiljaisuudessa. Lopussa tulee sitten äänimerkki, kun kellunta-aika alkaa olla täynnä. Kellunta-aika on noin 60 minuuttia. Kellunnan jälkeen sä voit tulla tänne ihanaan loungeen rentoutumaan ja fiilistelee sun kokemusta ja juo vaikka mukin vihreätä teetä. Kellunta on ihana tapa rentoutua tai harjoitella semmoista läsnäoloa sun mielen ja sun kehon kanssa. Kannattaa tsekata kelluntaan liittyvät rajoitukset ja suositukset Oulu Floatsin nettisivulta. Kellunta on rentouttava tapa aloittaa vaikka viikonloppu tai pitemmät vapaat. Suosittelen lämpimästi testaa, jos kiinnostuit.